Hyvää iltaa. Minä olen Kari Mokko. Tervetuloa jälleen puoleksi tunniksi silminnäkijän raportin matkaan. Suomen vankiloista vapautuu vuosittain noin 500 vankia, joilla ei vapautumishetkellä ole tietoa asunnosta tai työstä. Useimmat ex-vangit elävätkin toimeentulotuen varassa ja pimeitä keikkoja tekemällä. Vähintään 2 kertaa vankilassa olleista rikollisista puolet joutuu takaisin kiven sisään jo vajaan vuoden kuluttua vapautumisesta. Tämän iltaisen raporttimme päähenkilö 28-vuotias Marko Valkama vapautui Hämeenlinnan vankilasta tammikuun lopussa lähes 3 vuoden istumisen jälkeen. Forssalaisella Markolla ei ollut vapautuessaan asuntoa, ei työtä, ei ajokorttia eikä rahaa. 7. tuomionsa istunut Marko käveli vankilasta vapauteen kädessään putkikassi, jossa oli miehen koko omaisuus. Toimittaja Simo Sipola lähti seuraamaan entisen linnakundin kivistä taivalta vapaudessa. Jos mä kurjaavat kamees maan. Huomenta. Mä oon nyt rangaistukseni kärsinyt. Ei mun pitäisi enää kärsiä, kun mä lähden siviiliin. Vaan mulle pitäisi antaa samalla lailla mahdollisuudet kuin muillekin, mutta ei se maine sieltä mihinkään katoa. Vaikka mä olisin kuinka nätisti ja kuinka asiallisesti, niin en mä tiedä sit, kuinka pitkät näytöt pitäisi antaa, että ihmiset rupesi luottamaan. Vapauspassi. En mä sitä kiistäkään, ettenkö mä olisi ollut siellä oikein niinku riassa. Kuitenkin jossain vaiheessa pitäisi antaa anteeksi. Tai että mulle annettaisiin edes se mahdollisuus. Jos mä sen mokaan, niin sit se on siinä. Omasta mielestä mä oon niinku oikeaan suuntaan menossa koko aika. Koska mullahan on rikokset lieventynyt siitä, mitä ne oli nuorempana. Nuorempana oli ryöstöjä, törkeitä varkauksia ja väkivaltaa. Nyt on jäänyt väkivalta kokonaan pois. Ja viimeksi pysyi jo siviilissä vuosi 8 kuukautta. Ja siinä oli tekemistä, että sai pidettyä itsensä siellä se vuosi 8 kuukautta. No niin, hyvä. Näkemiin. No koulukodin jälkeen se ensimmäinen tuomio. Se oli oikeastaan se käännekohta. Koska sen ensimmäisen tuomion jälkeen pääsi jo sisälle heti tähän vankilasysteemiin. Ja sitten kun pääsi siviiliin, niin ei ymmärtänyt sitä, kun keräsi hoviin tuomioita. Että jossain vaiheessa joutui lusin pitkään. Ja se oli niin helppoa sit jatko. Moro, avaat päiväkontti, mä lykkään ne vaatteet sinne. Ja sitten ei mulla ollut silloin ensimmäisen tuomion jälkeenkään mitään asunto 16-vuotiaana. Kunnes sitten löysin ex-vaimoni, kenen kanssa on lapset. Ei kun siiderille. 92 lähti menee jo sitten vähän liian lujaa. Silloin kun ensimmäinen lapsi syntyi, niin mä vedin vauhtia silloin kun mä pääsin siviiliin. 93 menikin sitten 97 yhtä kyytiä linnassa. Ja se tuomio, se teki niinku, 4 vuottakin yhtä kyytiä kiven sisässä, kyllä se vaikuttaa, kun on muija ja muksu siviilissä ja ei pysty hoitamaan niitä perhesuhteita ja tällainen. Sitten tuli se, just sillä tuomiolla tuli tää niinku vankikarkurin alla. Karkasin silloin käräjiltä ja pistin muijan paksuksi. Saatiin keskimmäinen tyttö siltä reissulta. Sitten mentiin lopputuomista vielä Kakolassa, mentiin naimisiin.
16 ikävuoden ne ystävät, mitkä oli silloin, niin niistähän on suurin osa kuollut. Heroiniövereihin, itsemurhia. Yksi irti itsensä tuon vanhalle Hämeenläänille. Yksi ampui aivonsa kattoon. Ja ne on koskettanut mua niin kuin henkilökohtaisesti, koska ne on niitä parhaita ystäviä. Nyt ei ole siitä alkuperäisestä porukasta kuin 3-4 jäljellä siitä ystäväporukasta. Ne on tullut silloin niin kuin siihen tilanteeseen, että ne ei näe enää muuta vaihtoehtoa. Mutta mä näen vielä vaihtoehtoja. Mä en aio luovuttaa siis. Tosi ystävät on harvassa. Tän kanssa me nyt yritetään saada sit vähän niinku ystävyyttä taas uuteen uskoon. Niin taas. No taas onhan se välillä ollut katkollakin. Niin, tän sun istumisajan. Mutta tää on semmonen asia tää ystävistä puhuminen, että mä haluan niinku vatvoa sitä, niitä on mennyt siellä tosi paljon Forssassa. Ja muuallakin. Ja se on itselläkin ollut monta kertaa liki. Viimeksi vetäisin moottoripyörän siltarumpuun. Lonkka irti, käsi murtu. Mutta ei vaan henki lähtenyt. Ei. Ja se sai mut ymmärtää, että mulla on vielä ystäviä, koska kaikki kävi sairaalassa katsomassa mua. Ja tuli niin paljon porukkaa mua tapaamaan sairaalaan se 10 päivän aikana, mitä mä makasin kipseissä siellä. Että tuntuu hyvältä. Mä oon aina sanonut, että raha-automaattiyhdistys ei tue meikäläisiä. Naisasiat on kyllä niin sekavia, että niitä nyt ei kannata kovin paljon se hehkutella, kun lasten äitiä tulen rakastamaan loppuun asti. Jos rakastaa toista ihmistä, niin sitä rakastaa sit koko sydämestä. Mutta tiedän sen, että mä oon itse niinku syypää tähän eroon ja kaikkeen tämmöiseen. Mulla on 3 tyttöä ja voisin halunnut antaa niille paljon enemmän, mitä on pystynyt antaa. Tässä on isin silmäterät. No niin, mutta on tässä nyt hyvin tullut tytöltäkin postia. Mutta ois saanut muistaa vähän enemmänkin. Pikku huoltoa. Siinä on ollut vyö ja startti. Heitä roski. Rakastan äitiä. Se on mulle tosi tärkeä nykyään. Ja olen siviilissä ollessani, kun olen ollut ihan romuna ja ei ollut paikkaa mihin mennä, niin sinne mä oon ollut sit aina tervetullut. Siellä on pistetty mulle peti ja tehty ruuat ja pesty vaatteet ja näin poispäin. Siellä kun 3 vuorokautta nukkuu kovan kuurin jälkeen, niin on taas kuin uusi ihminen, kun sieltä lähtee. Eikä ole ikinä lyöty ovea kiinni, vaan aina on saanut mennä. Marko saapuu. No moi. No moro, Jana, tuut siviili. Pääsee lihopatojen ääreen. Se on aina ollut mulle tärkeä isä. Mä olisin lapsena halunnut silloin, kun ne on eronnut aikoinaan, niin mä olisin isän tykö halunnutkin, koska me muutettiin Forssasta Tampereelle 84. Niin mä olisin silloin jo halunnut isän tykö jäädä Forssaan, mutta se ei käynyt. Kyllä mä arvostan isää suuresti. Ja nykyään niin meillä on hyvät välit, me pystytään juttelemaan mistä vaan. Mä käyn saunomassa sen tykönä ja jutellaan ja muistellaan menneitä. Shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime sound of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. Feel alright when you hear the music ring. Tuohon 2 siideriä. Jäitä joo. And now you step inside, but you don't see too many faces.
Kyllä mä sanon sen suoraan, että heroiini on myrkkyä. Se on musta myrkkyä, mikä vie mukanaan. Jos toi menee pussiin, niin ei varmaan ollut tarkoitettu pussi. No mä tiedän sen, että kun siihen koukahtaa, niin sitä on rypeä siinä paskassa. Ei se ole mitään elämää, ei siitä enää mitään fiiliksiä saa. Yksinkertaisesti mun pää ei kestä enää olla täysin selvinpäin ilman lääkkeitä tai jotain. Ja mä en missään nimessä halua niin koukahtaa heroiiniin. Jos mä siihen koukahdan, niin sitten on niin kaikki mennyt. Ja mä aion pitää itteni siitä irti. Ilman Subuteksia tai sitten sen Subuteksin kanssa. Subuteksin kanssa olisi helpompaa. Nyt on ihan kato, kiitos! Noin, se oli siinä. No nämä vankilassa olot, niin ne on muuttanut mut. En mä ole enää se sama Marko, mikä mä olin silloin 16-vuotiaana. Nyt mä tiedän vankiloista kaiken ja tästä touhusta, mutta siviilielämä on jäänyt niin kuin ihan vieraaksi. Sen mä tiedän, että mä osaan mennä työkkäriin ja soskuun ja kriminaalihuoltoyhdistykseen ja näihin. Mutta mä en tiedä, että miten siellä pitäisi elää. Että se olisi hyväksyttävää. Ja mitä siellä saa tehdä ja että onko mä niin kuin esimerkiksi tervetullut, jos mä haluan mennä johonkin nyrkkeilysalille tai niin kuin kaupungin tämmöisille saleille. Niin onko mä edes, saanko mä mennä sinne? Tulin ilmoittautumaan työhakijaksi. Millainen tilanne sulla on? No mä oon just vapautunut vankilasta eilen ja... Just. Onko sulla siinä vapauspassi? Tässä on vapauspassi. Selvä. Se on siitä varmaan. Sä oot aikaisemmin ollut meillä hakijana jossain vaiheessa. Joo. No onhan se pelottava se, että nyt joutuu hoitamaan itse omat asiansa kaikki. Siis pankissa käymiset, kaupoissa käymiset. Ja siihen mä tarvitsen nyt alussa lääkitystä just siihen, että mä pystyn menemään, koska mulla iskee muuten niin kauheat paniikkihäiriöt, että mä en pääse mihinkään siellä. Ne on ihan outoja asioita mulle. Sinne jää pian odottelemaan ovien taakse, että joku tulee avaan ove. Suurin piirtein. Näinkin on ihmiselle käynyt. Se kuulostaa niin naurettavalta, niin se vaan on. Ai jumalauta, mä toivon vaan. Vaikeoista toivoa ollenkaan. Sinua odotan, sinua haluan. Ei mennyt niin kuin piti. En saanut niitä lääkkeitä kuin piti. Niin kuin omasta mielestä mä tarvitsen ne lääkkeet, mitkä mulla on aikaisemminkin ollut, mutta kun ruvettiin väittämään, että ne on niin kuin liian vahvoja mulle tai näin. Mutta eihän nyt mulla on jotain puolikkaita xanareita ja näyttää olevan 20 Stilnokia unilääkettä. Pärjäät sä? No mä sanon ihan suoraan, että en mä näillä lääkkeillä pärjää. Täällä lukee, että 1 tabletti kerran päivässä ahdistuneisuuteen, 1 tabletti ennen nukkumaan menoa. Yhtä tyhjän kanssa. Mä sanon ihan suoraan, että yhtä tyhjän kanssa tähän päähän. Mä oon satana syönyt yli 10 vuotta lääkkeitä, niin sit lykätään tämmöiset paskapillerit. Et mun mielestä tää ennemminkin niin kun... Tässä on nyt se vaara, että mä ratkeen sit taas vetämään. Niin. Kun en mä mihinkään lääkkeessäkin ollut koukussa. Mä vedän sit kunnon aineet. Mut toivottavasti nyt ei lähde menemään niin. Siis päällimmäisenä mulla on asunto. Se on ihan ensimmäinen. Mä oon itse kerran sitä nyt yrittänyt saada yksityisiltä. Kaikilta näitä asuntotoimistolta, millä on Forssan kaupungilta. Joka paikasta on yrittänyt saada asuntoa. Tuli leimaan vapauspassin. Niin se olisi se ensimmäinen asia. Sen jälkeen mä pystyisin vasta niin kuin ajattelemaan jotain muita vaihtoehtoja. Kyllähän mä olisin valmis lähteä jokin tämmöiseen kuntouttavaan. Sillä että ruvettaisiin vaikka kuntouttaa työhön tai jotain tämmöistä. Mutta ei siitä tule mitään, jos ei mulle kämppää.
Nyt mulle kuitenkin tarjottiin kämppää Helsingin 15C. Joo. Niin. Mut ei mun kannata ottaa sitä, sehän on ihan paskassa kunnossa se kämppä. Täällähän on kaikki, ei täällä on niinku... Tää on koko rappu kiinni. Mä olisin niinku ainoa asukas tässä koko rapussa. Tässä on mun friendin kämppä, mikä hirtti itsensä heti 2 viikkoa siitä, kun pääsin linnasta. Hirtti itsensä Forssan keskustaa. Ei saanut asuntoa. Tätäkö ne meinaa mulle nyt tosi mielellä tarjota vuokralle? Mä luulen, että tää on pikemminkin niinku vittuilua Kupilan puolelta. Minä? Että jos yksityiseltä menee hakemaan asuntoa, niin mitä ne on mieltä musta? Siis, koska mä osaan käyttäytyä asiallisesti ja vakuuttavasti, mutta sitten kun ne näkee tatuoinnit ja tarkastaa mun taustoja, niin eihän ne sitä enää luotakaan mun puheisiin. Vaikka mä olisin kuinka tosissani, että kyllä mä oon varma vuokranmaksaja ja pidän asunnon kunnossa ja siinä ei tule mitään häiriöä tämmöistä. Toivon, että sieltä joku rohkea ihminen nyt vuokraisi asunnon. Sisäänkäynti oli tosta ovesta. Sen takia, kun ihmiset mursi ovet ja rapussa oli niinku ovet pultattu kiinni. Joo, sä olisit vähän tuommoista tilavampaa autoa vailla, että... No niin, pitäisi saada perheauto. Sillä mahtuu mussukin kyytiin. No siinähän olisi oiva mahdollisuus. No sen jälkeen mä rupesin puuhailemaan autojen kanssa, jos sais siihen niinku rahat. Tekisin ihan laillista autohommaa. En mä tarvitsisi elämässä mitään muuta. Koska just se ajokortti, normaali ihminen, tää ajokortti, ne ei ymmärrä kuinka tärkeä se voi jollekin olla. Koska mulla on yhteensä varmaan urallani 200-300 kortit ajoa. Niin siitä on tullut aika paljon tuomioakin pelkästään ajokortit ajoista. Niin se kortti on silloin mulle tärkeä. Siitähän se lähti kuin palmupuun alta. Onko tää täältä vai? Se on sieltä, juu. Jos se kortti pysyy mulla ja saan kortin ja saan laillisesti tuolla liikkua autolla paikasta toiseen, se pitää mut jo pois vankilasta. Hyvin pitkälti. Käy ja kukkuu ihan nätisti. Kyllä, kyllä. Siinä ei ole mitään, se on ihan... Nuoren tyttö otti mut heti isäkseen ja vanhemman tytön kanssa saatiin välejä paljon paremmaksi. Keskimmäisen kanssa jatkettiin siihen, mihin oltiin jäätykin isä-tytär-suhteessa. Niin mä käytin kun tasan kerran niin vanhemman tytön kanssa luistelemassa. Se on ainoa käynti. Muuten mä makasin sohvalla ja sanoin sille, että lähden nyt vaikka hiihtään tai tee jotain. Ei oikein ole kyllä mitään. Me käyty kaikki kerran yhdessä kävelyllä ja kaupoissa käytiin yhdessä. Mä olin tosi laiska isä. En mä kyllä siellä mitään superisää yrittänyt leikkiäkään. Mä otin aika kotoisasti sen paikan sitä sohvalta. Täytyy sanoa, että oli aika haikea fiilis. Ei sitä oikein osaa niin kuin sanoiksi pukea. Miltä se tuntuu tulla sieltä tänne päin takaisin. Tiesin, että täällä ei kuitenkaan niinku yhtään mitään. Ja sinne ei niinku kaikki. Mutta kyllä jos mä siihen kaavaan sovin, niin sit mä en sovi siihen. Mutta jos mä oon 7 vuotta 10 kuukautta viettänyt, vanhin tyttö täytti 10. Ja mä oon 7 vuotta 10 kuukautta istunut siitä ajasta linnassa, niin ei tässä oikein auta niinku ketään muuta syyttää kuin itteensä. Ja sit siitä ajasta, mitä mä oon ollut siviilissä, niin mä oon ollut sekaisin sen koko ajan. Että ei ole kyllä selvinpäin ollut yhtään. Että nyt että tytöt vasta näkee mua selvinpäin. Ja toivottavasti rupeaa luottaa sitten. Ettei viittis niitäkään pettää. No ei asuntorintamalla tapahtunut mitään uutta. Ei ole Kupilan puolelta tapahtunut minkäännäköistä edistymistä ja ei yksityisiltä markkinoilta löytynyt asuntoa. Ei ole kyllä muutenkaan niinku. On niitä soiteltu joo,
Mutta ne meneekin melkein kaikki saman tien, mitkä lehteen tulee, että jos ei ihan ensimmäisenä kerkisi sit soittamaan. Ne menee tosi nopeasti yksiöt ja kaksiot. Mutta ei se hyvältä tunnu ilman kämppää olla. Että onhan sitten täysin eriarvoisessa asemassa muiden kanssa. Ei ole omaa rauhaa eikä ole mitään omaa päätäntävaltaa. Että sitä joutuu sitten menemään tiettyyn aikaan, koska keskellä yötä ei voi kenenkään nurkkiin mennä. Että sitä pitää hyvissä ajoin tietää aina seuraava kohde, mihin on menossa. Sitten kaikki on levällään pitkin. Ei pysty keräämään mitään semmoista. Kaikki tavarat leviää ympäriinsä. Vaatteet ja hygieniatarvikkeet ja kaikki muutkin. Ja kaikki paperit. No kauan sä luulet, että sä jaksat tämmöistä edestakaisin pyörimistä sitten täällä tehdä? No nyt kesäkohde helpottaa. Kesällähän se on ihan sama, mihin sitä päänsä kallistaa, mutta sitten kyllä ensi syksyyn mennessä on sille niin kuin oma kämppä jo oltava. Ettei sitten jaksa, sitten ei kyllä jaksa enää. Joo, mikä töitä? Mä varasin pöydän. Jaa, pöytä ja rekki molemmat. Joo. No autokoulu jurraa paikallaan. Että ei ole tullut kortitaitoja, mutta ei kyllä ole mennyt autokoulun asiakkaan eteenpäin. Se on sen lääkärin todistuksen takia ja rahan takia. Ei tossa ennen saa irrotettua ennen kuin saa sen asunnon, niin sit vasta pystyy maksamaan sen lopun autokoulusta. Olisi pitänyt tulla hakemaan se punakivi, vaan kun se olisi sama hinta. Mä sain A-klinikalta sen lääkityksen, mitä mä silloin aikoinaan hain terveyskeskuksesta. Nyt mä saan sen. Mä vaihdoin Xanorit diapameihin ja Normisonit vaihdoin Tenokseihin. Mä saan nyt sen määrän, mitä mä tarvitsen. Ja on niistä apua. Miten sitten muuten, oot sä käyttänyt mitään kamaa tuossa väliaikana? No aika vähällä on tullut toimeen. En ole pahemmin ratkeillut. Olen yrittänyt elää mahdollisimman rauhallisesti. Ja just se, ettei mulla mitään rikoksia tullut vielä, niin kertoohan sekin jotain siitä. En mä tuossa pahemmin öisin ollut liikkeellä. Pari kertaa herännyt yöllä painajaisin, että sitä on taas vankilassa. Kai sitä toi vankila jotenkin tuo alitajunnassa pysyy taas pitkään. Sitä sytyttää nortia, kattelee vähän aikaa seiniä ja sitten sitä on nauraa koko unen. No täällä on Valkovan Marko, hyvää päivää. Teillä oli asunto lehdessä vuokralla. Vieläkö se on vuokralla? Ai, 5 tulee katsomaan. No se tuskin on sen jälkeen sitten enää vapaa. Mutta mä vaikka soitan siitä uudestaan huomenna, jos se ei jostain syystä on mennyt, niin tehdään niin. Okei. Joo, hei. No A-klinikalla käynyt yhteydessä, niin sen terapeutin kanssa tuli juttua tästä, että mulla ei ole asuntoa. Ja se antaa tuonne kaupungintalolle teknisen viraston miehen nimen, että keltä kannattaisi kysyä näistä kämpistä. Ja mä menin sinne kaupungintalolle ja esittelin itteni ja sanoin, että on hurja historia, mutta että on täysin muuttunut mies ja varma vuokran maksaja ja tuun ympäristöni kanssa toimeen, että en aiheuta minkäännäköisiä ongelmia. Ja se siinä pari päivää meni ja se mietti sitä asiaa ja luotti muuhun ja sitten mä sain tämän kämpän. Nyt on kaikki tavarat kaapeissa, vaatteet kaapeissa nätissä nipussa ja paperit ei ole hukassa, vaan nekin on tuolla nipuissa. Ja ruuat kaapissa ja saa käydä omassa suihkussa ja nukkua silloin kun nukuttaa ja olla niin kuin haluaa, ettei tarvitse olla niin kuin stressaantuneena toisten nurkissa. No ei sitä rahaa oikein ole nyt tullut, kun mä oon siis lopettanut kaikki konnankoukut. Että mä oon tullut pienellä toimeen ja yrittänyt niin kuin totutella tähän tämmöiseen elämään. Että ei sitä rahaa muuta tuu kuin niinku työkkäristä. Plus pientä kauppaa ja jotain tommoista
näpräämistä. No mulla on periaatteessa kaveripiiri sama, mutta täällä niin kuin ei käy ketään. Et mä oon rauhoittanut tämän kodin täysin. Ja sitten mäkin oon niin kuin helvetin vähän enää tekemisissä kaveripiirin kanssa. Et mä oon lähinnä niin kuin lämmitellyt välejä tonne lapsiin ja ex-vaimoa. Ja yrittänyt niin kuin saada sinne päin enemmänkin sitä suuntautua ajatusmaailmaa. Että vaikka ei enää koskaan yhteen mentäskään, niin olisi nyt kuitenkin niin läheiset välit kuin vaan olla voi. Ja niin usein kuin nähdä voi, niin nähtäisi. No A-klinikan kautta mä oon hakenut tähän supuhoitoon ja nyt näyttää siltä niin kuin ainakin tämän terapeutin mukaan, että vuoden jono. Ja silloin se olisi täysin laillista. Että se on nyt tällä hetkellä ainoa rikos. Se, että mä joudun sitä käyttämään. Subutex on kuitenkin mulle semmoinen lääke, mikä pitää mut kerran 2 polulla. Sitä en tiedä sitten, että koska siitä pääsee eroon. Mutta kuitenkin mä katsoisin, että mä olisin täysin niin yhteiskuntakelpoinen sen jälkeen, kun mä siihen Subutex-hoitoon pääsisin. Että olisin jopa työkykyinen. Et nyt on jäänyt se ajokorttikin, niin kun se oli ekaksi tärkein. Niin nyt sen verran tää on mennyt niin päälajalleen tää homma, että nyt se ajokortti on 3. sijalla. Että ekaksi asunto, sit Subutex-hoito, sit sen jälkeen ajokortti. Sitten kun mä pääsen siihen supuhoitoon, niin sen jälkeen mulle jää niinku raha elämiseen. Että sitä ennen mulla menee tasatarkkaan joka penni suurin piirtein niin siihen, että mä lääkitsen itse itseni. Tällä hetkellä ei pysty muuta kuin elämään oikeasti sen päivän kerrallaan eteenpäin, että ei pysty tekemään mitään. Että se on vähän tätä olemista vaan. Yrittää vaan olla ja elää. Pysyä terveenä. Ja omasta mielestä mä oon nyt jo antanut näytöt. Ei mulla ole tämmöisiä siviilijaksoja ennen ollut. Että kun mä oon tullut linnasta, niin 3 kuukautta ollut sillä, että ei rikosta tullut. Että nyt pitäisi niin kuin jostain päin tulla vastaan tämän valtionkin, että ne ymmärtää sen, että mun ei tarvitse lähteä varkaisiin eikä mitään rikollista tekemään. Vaikeista ei voi ollenkaan. Sinua odotan, sinua haluun.